Monitupa. Tällaiset aseet, CZ, C02 ja M1 jousikäyttöinen. M9, anteeksi. Mettästä kuului jotain rapinaa. Me oltiin tässä hetken. Ajateltiin tehdä tuosta talosta videoa, kun me oltais tutkittu sitä. Me mennään nyt kattoo tätä mettää. Miten siellä kuuluu rapinaa? Ei tiedä yhtään mitä se on. Jumalauta. Taas se. Ei vittu, mä pelästyin. Ettei sit minä. Ei vittu. Ja nyt taivas ihan musta melkein. Jos tää kuuluu tohon kameraan, niin se on hyvä. Mennään kattoo täältä. Tästä on varmaan se isä tai joku työkaveri hommissa. Ehkäpä. Mikä vittu tuolla? No, Kato valkoinen tuolla. Osaaks zoomat? joo. Ei näy. Varmaan joku käveli. On se käveli. Ei vittu, meni hutiin. Missä tässä on hoppu? Mennään kattoo tuolta metästä mitä siellä on oikein. Jos siellä on jotain. Ei siinä oo hopui. Ei. Me tehdään tänä illalla jossain aika myöhään. Sitten kun rupeaa tulee vähän pimeätä, niin tutkitaan yksi hieno talo. Siellä ollaan sanottu, että siellä on jotain hulluja. Täällä on vähän bensaa vitusti ja vähän päällä. Ihan niinku taas just käytetty. Tää puu narisee aika kivasti. Jumalauta, täällä on vähän enemmän jotain. Oi saatana. Mitä? Joku fix filter. Täällä ollaan varmaan tuunattu jotain mopoa tai jotain. Mistä on? Ei minä tiedä. Paras. Ei semmosia se tarvitse. Se oli varmaan joku puu. Varmaan joku puu. Nyt mennään kattoo tän rautatieaseman. Jep. Tuolla on rautatieasema, mihin mä ammun. Tuolla mihin mä kuvaan. Anteeksi, että vähän tärisee. Helppo kuvata. Pistooli käy. Mä alan laittamaan kutailikkoisen. Joo. Perhana. Odotas hetki, Me tehdään Airsoft-videoita myös. Ehkä tänään, mä en oo ihan varma. Niin, jos me saadaan tekemään. Niin. Ja tässä on joku roskis. Käy kattoo tää roskikset. Perkele kun painaa. Täällä ei oo mitään. Häh? Mitäs vittua? Lähdin kattoo ton roskiksen. Kauhin tää, niin mä voin vittua vittua. Nyt on lipakones täynnä. Joonas on paras. Jep. Ei oo, Joonas on homo. Glokki ollaan ainakin rikottu. Mä oon ihan sata, että tää on Glockin kuori. Mä oon vitun sata Se varmaan. on Glockin kuori. Niin jo, Glockissa on tämmönen jännä juttu. Niin, koska tuosta tää piippu tommonen. Niin. Jos tuolla oli vielä... Hei, kuvaa kun mä vedän triksen. Pile. Sinne siihen. Missä kohdat on laitettu noin flexit? Ettei siinä sisällä varmaan mentäisi. Ainakaan siksi. Yritys hetki. Hetkonen. Tuossa rauhallisesta. Häh? Siva rock. Käydä On varmaan tulossa paikka omista.
Käydään kattoo. Sienäkkätä. Häh? Taidettiin saada joku millä rikkoa pleksi. Ei niitä viitti. Mennään kattoo, jos täällä on joku aukea reikä. Pystyt vastas vaikka. Se saarta on ylhäällä. Ei se hajoa, milläs me tuon ylös mentäis. En mä tiedä. Ei. Jos sä annat vähän Häh? aina vähän sen. Ei. Nyt joku on ainakin täällä rauhaa hajottanut. Rautaa. Ei, haluaisit mä täytyy rikkoa. Ei, mulla tässä on muuten jotain. Tää on muuten ihan lähiaikoin varmaan laitettu. Niin. Hitsattukin. Paikan omistaja tekee vittuilmaa. Tai jotain muuta. Käy tuolla nurkalla. Hieno paikka. Ja ei se mitään olla. Pitäis olla valo tähän kameraan samaan eka kuin kuvaa. Ei tiedä. Mitä siellä on? Kaikkea paskaa. Venä. Tuleeko takas? Tuski. Tuleeko takas? Tuliko? Ei tullu. Tyhjää menee. Näytäs vähän minkälaista savua siitä piipusta. Näinkö? Mukava tommonen savutus. Hidastetaan se. Tässä ei tuu katos. Eikä kun se jousi. Tää perhanasti puskii. Niin meidän piti kiertää tää talo, jos täällä on niitä reittejä. Good. Ei vittu. Hei. Kato. Good. Jump. Team. Tätä sillä se heittää, sit se vetää tän alas. Tästä vetää. Ei täällä ketään varmaan. Onhan se ainakin kusis perkeleesti. Ei vittu. Lasisiruja. Hai, tuolla on jotain muita taloja. Mennään sinne. Ovet on ihan sotan lukon. Hei, tässä menee joku nokkosi. Auts. Ai perä. Helkutti ihan häkkiä. Siitä meni naamaan. Täällä on siis enemmänkin näitä perä. Mikä tässä on? Oi vittu, mä en ainakaan mene tuon ilman nipu. Vittu. Käydäänkö hakee nipu? Ei vitus. Menin ruveta nössöllä. Haloo? Ei siellä ketään. Nyt ovat silliä puska täällä. Toivottavasti tässä maa heitetty naatio. Ei se nyt. Tää vessa haisee hyi helvetti. Onko toi marihuonaa? Kysymysmerkki. Onko tämä marihuonaa? Ei. Mennään ylös. Hyi vittu, täällä haisee kusikas. Mennään vittu. Ei nää siis katso, että täällä on marihuonaa, jossain mä löysin joskus. Mä yritän pitää tätä tälleen. Näkis vähän paremmin. Ei tarvitse. Tai pystyy laukaisemaan ilman. Oi vittu. Kukkia. Täällä on ihan perhänästi näitä taloja. Tuossa on 1, tuolla 2. Varmaan vieläkin on enemmän. Siinä se marihuonaa.
Kato, siinä on kokaini. Toi ei oo marihuana, toi on kokaini. Kai. Kokaini, on. Marihuanassa pitäis olla terveemmät, mutta sit siinä pitäis olla enemmän. Metsä. Tossa on aina avoin auki. Ei mitään uusia taloja, vittu. Sinne vaan. Kuvassa puutuu käsi vähän. Vittuko täytyis aselaidat? Häh? Täytyis aselaidat. Mä otin. Älä ammu sit turhaan. Mennäänkö me tonne? Mennään. Tuo takan ikkuna. Mene. Mene. Tuossa perässä. Juu. Ei tiedä ketään sinne vaan. Ei siinä jaksa. Häh? Vittu, tästä ei pääse. Mä tykkään vetää rikosta. Ai saatana, ai vittu. Tää on vähän nokkosia. Ai saatana, mennään jokas päin. Ei se ole mitään rikosta. Tästä tulee pitkä video. 11 minuuttia. Tuot tulee jopa. Pidä tätä. Laitaanko se pausaan? Mennään sitten katsomaan mitä siellä on. Onks tänne varmasti sit ladattu? Tää on hieno seutu. Jep. Aina mikä täällä on pelottavaa, niin noin perhana autot. Niin koska tää voi tulla naskallista. Jep, sen takia älkää ihmetelkö, jos tapahtuu tollasia, että me lähdetään yhtäkkiä juokseen johonkin. Me ei muuten lopet video, mä halutaan, että näet tätä paikkaa kärsitä. No ettei se kärsii, että olette niin hyviä katsojia. Jep. Te parhaimpia katsojia mitä on tullut, koska te olette ainoa ketä katsoo tätä, eikä te parhaimpia. Niin. Tää on ensimmäinen video, että Tää on eka video meille. Sammal Rauha Rekordseiltä. Siis Sammal Rauha REC. Heitä on tullut ketään. niin se meni. Varmaan ettei se ole pallota. Vasella. Ota vähän. Opetelaanko? Se oli sitten. Heippa teille YouTube-katsojille. Supatkaa, tykätkää. Supakkaa, tykäkkää. Ostakaa Airsoft-aseita. Jos on ihan paska video, niin dislikeakkaa. Jos on ihan pakko. Joo, mutta älkää mielellään. Niin. Me tehdään mieluiten uusia, vaikka jos te haukuttelet paskoiksi. Niin. Tässä on moro!